Mä en kahvia pane suuhun, niin mulle se ei sovi. Ei kiinnosta. Minä... Ilmasta teetä! Ilmasta teetä! Hei, ilmasta teetä matkaa. Olisi kupillinen vihreät teetä täällä tarjolla. Haluatko kupillista teetä matkaa? Mulla olisi hyvää vihreät teet tässä tarjolla. Ei tee nyt maistu. Juotteko teetä? Ai vitsi, ihanaa! Mahtavaa, hei. Kampissa viikko sitten oli Arja. Me yritetään löytää Arjaa, joka oli kova teejuoja. Et me ei ole vielä löydetty Arjaa. Mitä sitten pohditaan, että tällä me ehkä pystytään houkuttelemaan hänet paikalle. Paratiisi Essentiali, vihreitä teetä. Mä laitan sulle oikein kunnon kupillisen tosta noin. Tää ilmasta teetä saisko olla? Joo. Teetä suomalaisille, koska suomalaiset on maailman kovinta kahvikansaa. Kaverilles kanssa matkaa. No niin, tosta noin. Tyhjä. Väite, että suomalaiset on kahvijuojia kumottu. Kerro kommenteissa, juokse mieluummin kahvia vai teetä ja missä me ollaan seuraavaksi jakamassa ilmasta teetä.